Vesa täällä ja tällä kertaa ollaan avaamassa laatikkoa niin tällaiset uudet JBL T450 Bluetooth-kuulokkeet. Tässä näkyy laatikko ulkonäöllisesti ja ruvetaan kohta katsomaan mitä se pitää sisältää. Tää on itse laatikko. Katsotaan mitä se on syönyt. Tässä on ohjekirjaa. Näitä kukaan jaksa lukea ainakaan vielä. Tarkenna saatana. Latausjohtoa. Vittu. Siinä on tällaiset saatanan pyöränät. Tällaista. Siinä on itse kuulokkeet. Käy vitun roipalalle sinne. Ei kai tässä sitten mitään tän ihmeellisempää minä vitussa saa. Täällä on virtanappi ja tuolla on mitä vitun säätönappeja. Valume tai säätö, mutta joo. Teen tästä jossain kohtaa jonkun testivideonkin, että joo, ei kai siinä jatketaan.